oikein hyvää MM-finaali-iltaa. Ja tällä kertaa ei paistella pihvejä tai mitään semmosia, vaan keskitytään näihin raakamakkaroihin. Tämmösiä löytyy. 3 eri sorttia. Tuommoista Atriaa. Tuommoista ja sitten tuommoista HK:ta. Ja näitä ei tietenkään kylmänä testata tai paistamattomana, niin kuin varmaan kaikki ymmärtää, koska näissä on raakaa lihaa. On siellä ainakin riittävän lämmintä. Nyt käytetään tämmösiä karvalakkipihtejä, kun ne paremmat on likasena. Pihvihommissa näillä ei tee yhtään mitään pihvien kääntelyssä, mutta makkaroille välttää. Joo. Eli nyt on näitä tämmösiä. Jaha, kaiken näköisiä ääniä kuuluu taustalla. Ei voi mitään. Ei voi mitään. Vituuttaa kyllä, mutta tämmöstä se on välillä. Nyt sitten tämmönen. Pekoniversio. Nämä saapi kypsyä hitaasti ja pitkään, maltillisesti, kansi päällä. Sitten näitä. Näitä. Kyllä. Oho. Oho. No oli tälle. Jahas. Yhtä pötköä kaikki näköjään. No, mikäpä siinä. Vähän yllätti kieltämättä. Äkkiä kansi päälle. Ja venttiilit ihan minimiin. Että ei kuumene liikaa. Ensimmäinen kääntö. Oho. Oho, täällä on aika paljon tummaa ja näköjään. No, onneksi siinä on se kuori suojaamassa. Onneksi. Naapurit on pihalla kuuntelemassa. Ei piti oikein kovaa ääneen mölistä tässä. No kypsiä näissä ainakin tulee. Itse asiassa aika hyviä. Ei ole liian palaneet. Ja kun toinen puoli vielä on ihan vaalea. Ja nämä on raakamakkaroita, niin oho, nämä ei ole juurikaan tuskistunut, mitä ihmettä. No vähäsen joo. Mitä se kolisee tuo kansi koko ajan? Niin kuin kirkon kello. Oho, tuo on näköjään vähän ottanut sävyä pintaa. Laitetaan tänne ihan reunoille näitä, kun kansi nyt on vähän ärsyttävä. Ihan tänne reunoille näitä, mitkä on paremmin jo kypsynyt. Eli näitä Atrian ruikuloita. Näitä vähän keskemmälle. Nämä on pikkusen paksumpia ehkä nämä, näyttäisi olevan nämä HK. Kestää pidempään kypsän, tai sitten taas kansi päälle. Täällä on venttilit ihan mahdollisimman pienellä. Näyttää tuota lämpöä riittävän joka tapauksessa. Vaikka on kannet kiinni ja venttilit kiinni. Joo. Vähän vaikuttaa, että lämpö alkaa hiipumaan. Tässä venttiliä avata vähän isommalle. Puoliväliin tuolta. Se oli äsken kokonaan kiinni. Niin kuin oli tässä kannessakin. Että ei palaa nämä.
Tuo on kyllä todellakin riittävän ruskea toiselta puolelta. On nämä kyllä. Pitäis varmaan katkaista tuo napaa nuoraa tuosta välistä. Totta kai ne menee tälleenkin. Tuo on jo riittävästi paistunut, mutta tämä ei toiselta puolelta. Joo, jokohan ne alkas olemaan. Näyttää ihan hyvältä. Näyttää hyvältä. Ei valittamista. Kaikki on tasaisesti ruskistunut. Oho, no ei ole liian palannut tuokka. Mustaa on pinnassa, mutta se on vain pinnassa. Ei ole silleen niinku varsinaisesti palannut, niin kuin tiedätte. Vaan ihan tämmönen just erittäin onnistunut omasta mielestä. Tasaisesti ruskea, mutta ei ole liikaa tuota mustaa missään. Tuo jopa vähän liiankin vaalea, ehkä toiselta puolelta. Kyllä. Eiköhän ne ala olemaan jo maistelukelepossia. Kyllä ne on. Ja nämähän oli niitä chorizo-makkaroita ja nämä oli niitä pekonimakkaroita. Ja nämä sitten noita luigi-makkaroita nämä. No niin, otetaan ne poikkeen sieltä. Mut ne on ainakin kypsiä ihan varmasti. Ja tuossa on chorizoa. Tuossa on pekonimakkaraa. Ja sitten tässä on tätä. Eiku tässä siis. Tää vaikka tuo tuosta. Luigi. Katkaistaan tuo napanuora pois. Suomen peli alkaa ihan kohta. MM-finaali. Kanadaa vastaan. En tiedä kerkiikö tämä video ennen kuin se peli on pelattu, mutta pidetään peukkuja Suomelle. Saattaahan se olla näin, että hopea ei ole häpeä. Joo, ja sitten laitetaan vielä tuttua makkaraa. Tätä ei arvostella sen kummemmin, tämä on jo arvosteltu aikoja sitten. Wilhelmin feta musta pippuri. Monta vuotta sitten jo varmaan arvosteltu. Tai en ole kyllä ihan varma, mutta joka tapauksessa tämä on ollut jo monta vuotta saatavilla. Sitten pari ihan tavallista hiilosmakkaraa vaan. Jauhomakkaraa sinne. Lämpöä riittää. Aktiviteettia on. Täällä on naapurit pihalla. Siellä sun täällä. Mutta maistetaan ekana tätä chorizo-makkaraa. Nyt se on sen verran jäähtynyt, että ei polta suuta enää. Rapsakka kuori ainakin. Melko suolasta. No joo, on siinä semmoista vähän paprikaista mausteisuutta ehkä. Lievää savumakua, mutta sitä tulee tuosta grillaamisestakin tietenkin. Chili on hyvin mietoa. Nippanapa tuntee, että jotain poltetta on, mutta ihan hyvää makuusta lihaessa ennen kaikkea. Joo. Ja hyvää, maukasta, kieltämättä. Annetaan tälle peräti 8,5/10. Toimii. Sitten tämä pekoniversio. Tämäkin oli leppäsavustettu. Ihan hyvää, mutta ei ehkä niin hyvää kuin tuo chorizo.
Joo, lihaissaan ja semmoista vähän pekonimaista. On hyvää tämäkin, ei valittamista. Annetaan 8/10 tälle. Ja sitten tämä HK-maakarit luikimakkara. Olikos tässä nyt jotain yrttien makua? Jotakin mausteita. Tässä on erilainen koostumus. Heti huomaa. On lihaisaa. Sopivan mausteista. Tässä oli lihapitoisuus 90%. Erittäin lihaisaa. Ja maistuu hyvältä. Kyllä niin kuin varmaan parhaimpia HK-makkaroita, mitä on maistanut. Kun ei ne normaali kapanosit oikein mistään kotosi ole. Tai kyllä ne menee, mutta ei ne mitään parhaita ole minun mielestä. Tämä on erittäin jees. Annetaan 9/10. Kyllä. Ja näitä ei arvostella. Ne on jo arvosteltu. Ja joku Atria heilos, se ei kaipaa mitään arvostelua. Kaikki tietää sen makkaran joka tapauksessa. Mutta chorizo-versiolle, eli Atria Artesani chorizo raakamakkaralle 8,5. Sitten sille pekoniversiolle 8/10. Ja sitten tälle HK-maakarit luikille jopa 9/10. Toimii. Joo, sillä on ensimmäinen erä käynnissä. Ehkä 11 minuuttia pelattu ottelua. 0-0 tilanne. Mutta eihän grillausvideo olisi mitään, jos ei olisi tätä loppuhuipennusta. Tässä on kyllä jo 6 alekokkia nautittu ennen tätä, että no, ei tunnu paljon missään. Tähän väliin jääkylmää Fostersia. Joo, se oli aika lepsu röyhtäsy. Saataisko vielä parempi aikaiseksi? Ah, kun on kylmää. Fostersissa on aina niin pehmeä tuo hiilihappoisuus. Pitää juoda aika paljon, että röyhtäyttä. Tosi pehmeätä kaljaa. No niin. Nyt voidaan päättää tämä video, että ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.